kaivaa Pegasus itsensä tuonne hiekkapenkkaan sisään. Mikael Jussen ei aivan pääse. Aivan pääse tuonne ylös, ottaa sieltä pakin tuonne montupohjalle ja varmastikin sieltä sitten pakittelee ihan alas asti. Vai vieläkö jotain yrittää? Showta kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Mikael Junssenin Pegasus jää siihen penkkaan, mutta ottaa sen sieltä alas ja ei näköjään anna muiden kiskoa sitä ylös, kun vehkeet kerran käyvät ja skulaavat, pakittelee alas ja poistuu sen jälkeen varikolle ja jää laskeskelemaan noita pisteitä, että mihinkä ne riittävät tämän päivän kilpailussa. Jäi se viimeinen portti siitä sitten ottamatta mielestäni ja sitten jäädään siihen penkkaan kiinni.